Tänään me pelataan peliä Growtopia. Ja ihan mahtava peli. Me aloitetaan täällä mikä tämä on? Karnivaalissa. Ja Gradetus Suomi. Joku tämmönen. Olli poika. 20. Joku tämmönen tyyppi. Tää mun maa ei oo mun, mutta tämä on mun maa. Täällä mä aatellaan, jos täällä mä saisin tästä seedin, niin mä oisin niin iloinen. Mutta oh my god, ei ole. Ei, mä menetin sen. Dammit. Mä alan varmaan dirttiin. Ja jos kysytte miksi, niin siksi, että karnivaal on auki. Ja karnivaalista saa jotain hullua kamaa. Mä sain ton lipun. Ja yksi tyyppi sai sieltä niinku diamond wingsit. Siis ne water wingsit tai ne t-wingsit. Joda-wingsit. Mä menen mun serkun luokse. Se asuu tuolla. Menen sen luokse ja sitten siellä mä teen vielä videoa ehkä sen kanssa. Sitten mä teen videoa sen kanssa. Se on mun toka vieras, joka tää on ollut mun videoilla. Sitten nyt pitää vaan farmata tätä dirttiä, niin sitten kyllä kaikki siellä. Sitten kyllä kaikki on. Ja uusi. Mä luulen, että kohta puoliin me ruvetaan lähtemään. Sinne lähtemään. Ja nosta kädet yksi biisi on. Toi on yksi biisi. Ja nosta kädet ilmaan. On ollut kyllä kerran 200 dirtti. Mulla on kyllä kerran 200 dirttiä. Kyllä mä oon trashaillut niitä. Mä en silloin tiennyt, että karnivaal oli auki. Ei toi tosta. Ei, lag. Ei, slownet. Ei! Au! Yksi ja läski sen Jaajon, se ärsyttävän tyypin isoveli. Se on kauhea skämmeri. Kerran se skämmäs mut VL. Se sanoi mulle, että droppaa. Se sanoi mulle droppaa. Se sanoi, että muuten mä tuun teidän ovelle, että sä et dropannut. Sitten mä droppasin VL, niin se laittoi blokkiin. Mä en tajun mikä modien tärkeällä on vamma. Mitä sukunimi on mod. Ja modit on yhden kerran ollut mun videolla. Mä en tiedä miksi ne tuli. Niin ne vaan tuli silleen LOL. Mä olin silleen shut bitch. Ne vaan tuli. Sitten tuli silleen ei.
näin. Ollaan edistytty. Tai no... Mitä mä sepaan? Kyllä me ollaan edistytty normaalisti kyllä. Mutta... Silleen kyllä edistytty aika paljon. Joo, tää on ihan hyvä setti tällä. Mä en harmiin näitä ei saa sinne. Tätä diaperia. Ruby necklace. Ja nosta kädet ilmaan. Täysillä. Wow! Oikeesti. Mä tarviin 200 dirttiä. Ja jos ihmettelette miksi, älkää edes kysykö. Kyllä turha laittaa kommenteissa. Miksi? Te tiedätte jo. Carnival. Daisy! Ai niin, Daisy. Bitch. You are bitch. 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 Kärtäysellä. Oh my god. Verran. Hei, mitä? Miksi? Nööslainetti. Kuolen tauntaten. No! Okei, eli paljonko on kuvattu? 7 minsaa! Venatkaas! Onks oikeesti? Oho! Eli Tube, jos tykkäsitte mun videosta, se olisi moi moi! Moi!